Tilaa kanava ja tykkää tästä videosta. Moi kaikille, eli tämän päivän videossa statuksena meillä tämmönen dungeoni, tämmönen Unnelkalden modi teemainen dungeoni, eli siis Unnelkalden modia on käytetty tässä dungeonissa, ja tuolla on tommos myrkkyä, tuolla on näköjään joku palkolla, tai siellä näyttää olevan alkku, joo siellä on alkku, tai pilkottaa vähän alkku, niinpä meidän vaman pitää mennä sinne, sillä vaman pääsee. Niin se oli kyllä täällä suunnassa, että ne veikkaiset pääsee täältä, että kieltää. Tästä kyllä menee tikkaat ylöspäin, että ne ei veikkaa, että se olisi täällä. Tai aika pimeä. Valoa se on täällä. Joo, tuolla tulee valoa vähän. Joo, täällä on tää myrkkuhuone. Mitä tapahtuu, jos mä osun tähän myrkkyyn? Miten niinku, tätä niinku myrkyty. Au. Nyt mä otan damakea, kun mä seison siellä. Glowgloom Spoldi, eli tää on sit vaan meidän miakka. Eli täällä me sit vaan päästään eteenpäin, kun meillä on tää miakka. Eihän nyt tänne jäänyt mitään, ei näköjään. Eli meidän tavoitteena olisi saada Glowgloom nukketteja täältä. Ja tossa on tuota myrkkyä, että siihen ei saa osua. Täällä on Alesleitti, eikö nää vaan vie siihen? Jonkin uuteen huoneeseen, ei nää vie tähän. Ei, nyt meillä on niinku tää yläkeltä tutkittavana. Täällä on joku tämmönen. Ehkä mä vielä menen kattoo sinne. Tai no ehkä mä kuitenkin. Täällä varmaan löytyy jotain hyvää luuttia. Velle steakkia. Okei, nyt mulla on jossain. Tää on varmaan bossi varmaan, kun tuossa on keskellä. Tommonen blokki, mihin varmaan pitää asettaa joku juttu. Ja tässä on tää myrkky. Eli pitää olla valovainen tässä huoneessa. Tää on nähdä sit, mikä on bossina tai joku minibossi tai mikä se nyt onkaan. Tässä on alkku. Ehkä nää vielä avaa sitä, koska se voi olla ansa-alkku. Mut en usko, mutta siis voi olla. Mut mä en viiti uskoa. Mutta kuitenkin tutkin vielä vähän, et enhän mä nyt missannut mitään, sieltä löytyy joku bossi. Avaan tai jotain semmoista, että muuten aina faittaa se bossi. Tosi muuten hienot noi lamput tossa katossa, mutta ei me kyllä mitään muuta. Okei, huomannut, mulla tuntuu vähän siitä vähän, kun pitää mennä sinne. Tai avata se alkku. Alkku oli tässä. Place on block of forgotten metal. Block of forgotten metal. Ei ole nyt yhtään hajua, mikä se on, mutta ehkä tietää. Ensin kohan siellä oli sellainen yksi erilainen blokki siellä yläkellä, siinä keskellä. Meikkä, että se on se. Meikkä, se pitää siihen asettaa. Eikö siinä Block of Forgotten Metal on toi? Joo. Eli ehkä kimppu. Okei, no se kestää tota. Voiti. Ja mä sain 5 Glowgloom nukettia. Eli nyt ollaan suoritettu tää dungeoni. Eli me pitää vaan lähteä tätä pois. Jos mä tätä löydän. Ei tää mikään hilveen sokkelon ollut, mutta kuitenkin. Sitten tässä mentiin ales. Täällä oli tää. Tässä mentiin ylös. Et täällä oli tää. Ja sitten, nyt me ollaan ulos. Ja tää video on nyt tässä. Heippa!